Niin tässä on tämmönen systeemi. Tämä niinku liikkuu näin. Noissa. Niin se kun tämä työntää näin, niin nämä välittää sen voiman sinne toiselle puolelle. Näitten pitäisi niinku liikkua tällä tavalla. Ehkä me vaan laitetaan ne palat paikalle. No, niin sitten nämä laitetaan tänne välille. Ja kun tuo on painettu kassaan tuo. Ai, nyt se lähti kokonaan irti. Nyt tuossa näkyy tuo nuolne, mitkä pitäisi rasvata. Täältä kato pitäisi puhistaa sitä paperia. Niin tuolla on tommonen levy. Se pitää varmaan ottaa toi irti tuolta. Mikä toi on? Tuolla. Paino ylös. Vai pitääkö sitä painaa sillä että... Se menee tonne ylös. Niin se on tommonen... Jousto juttu. Se on toisessa spring. Joo, toi on varmaan se. Näin. Ja sitten pitäisi laittaa pultti yhtä aikaa. Laitanko mä? Altapa mä voin kokeilla vielä. Joo, se pitää niinkö painaa tonne kassaan näköjään. Oi! Menikö? Meni. Nyt nuo on puhistettu. Nuo kummalta puolelta tämän kuuluu mennä täältä puolelta. Nyt laitat pikkusen sitä rasvaa noihin liukuihin. Nyt laitetaan tuohon vähän se. Noin ja tonne. Ja sitten nuo paikalleen. Oho, no niin. Eikö se nyt mennä? Meni. Tuolta voisi nuo ylimääräiset tietysti ottaa pois, mutta... No, kato, vaihdetaan tähän uusi tämmönen. Uusi tämmönen hammasratas. Tää passaa tähän. Näyttää se passaa.
Sitten tommonen. Ja nyt sä voisit pyöritellä näitä tuohon paikalle. Sitten pitäis saada tää paikalleen. Onks tää niinku rikki tai jotain? Me vaihdettiin siihen tää jarrupalaat ja sitten tää takahammasratas. Ei se niinku rikki ole, mutta se on vaan kulunut se. Tämä oli tässä paikallaan, että oli helpompi vaihtaa noita. Niin muuten eilen kun olin kaverin kanssa sille ulkos, me käytiin koululla. Siis sinne jäi ihme moottoripyörä Ai siellä koululla vai? ja jäi teille. Aa. Ja ne oli siellä sellainen asfalttikohta. Mhm. Mä olin siinä, kun se poltti kuulisi, siinä oli hirveä jälki. Niinkö? Joo. Sitten mä en tiedä miten, ja sitten oli siinä jo. Sitten just siinä, missä se niinku alkoi. Mhm. Niin sit siinä on joku ihme sentin reikä. Oho. Soppa, miksei tää mahu tänne väliin? No nyt se mahtuu. Nyt työnnäpä tuo pultti tuolta äkkiä. Työnnä se sieltä reikään, kato. Nyt siinä on vähän likainen sitten, mutta siitä sillä että se osuu siihen reikään. Oi. No niin, ei pitemmälle vaan niin pitkälle. Varoitte, ota sitä päästä kiinni, niin sun kädet ei mene ihan. Sieltä vaan työnnä. Koita työntää. Pyörittelet vähän ja... Eikö mene? Noin, hyvä. Ja sitten vaan puske. Eikö mene? Sun olisi kannattaa vähän Ota. Eli, No vieläkö? tässä on noin jutut. Ota. No niin. Tulihan se sieltä. No, ne on tässä jo. Okei. No niin, mitataanpa ketjun kireys. Tuolla on mitta-asteikko. Tuossa on nuo kiristys. Ja ohjekirjan mukaan pitäisi olla 30-40 milliä tuo ketjun liike. Niin nyt kun lähdetään tosta, lähdetään tosta kympistä heilutteleen, niin mihin se menee? Siihen 14. 14. Niin, eli se on 40 milliä. Joo, voit ottaa sen mitan pois sieltä takaa. Niin. Kiristetään ihan vähän se, eli tämä on nyt, oliko tämä nyt se lukituspultti? Niin tuo se, millä kiristetään ja tuo on lukitus, tuo on joka 10 millinen. Joo, eli pikkusen sitä saisi kiristää. Tämä on 12. Tää lukkomutteri tässä, niin sitä auki ensin pikkusen. Noin. Molemmilta puolilta. Täällä se onkin ihan löysällä jo valmiiksi. Sitten se on kymppi tuo, millä säädetään tuota kireyttä, ja tuolla on tuo asteekko, eli se pitäisi olla saman verran molemmilta puolilta. Ja alaspäin kiristyy ja ylöspäin löysää.
Katsotaan, me mitataan täältä nyt tän. Nyt paljonko se heiluu. Eikö se pitänyt olla niinku 30-40? Joo, 30-40. Nyt se ei kyllä meikko 20. Se meni liian tiuka. Otetaan vähän takaisin. Otetaan vähän takaisin. Kymppi. Kymppi. Ja nyt se menee 7. Tässä vähän yli 7. Eli 32. 33 milliä. Nyt se on hyvä. Ohjekirjassa oli 30-40, niin nyt se on siinä. Sitten vaan kiristetään tuo. Se oli tältä puolelta 17. Ja toiselta puolelta 19. Ja ohjekirjan mukaan 85 newtonia oli tuo. Piti olla tuo pultti, niin laitetaan se ohjeen mukaan. Kun kerran tämä momentti auhaa. Tää on nyt säädetty 85 ja onpa siinä pitkä se kierre. Nyt se alkaa kiristyä. 85. Nyt on 85 nyt. Noin. Katsotaan lähteekö ne palat liikkuu. Lähtee. Nyt ne ottaa kiinni. Nostetaan rengas ilmaan. Painetaan jarruun. Stoppaa ainakin ihan oikein. Noin. Sitten pitäisi varmaan vähän laittaa tänne lisää jarrunestettä ja kun sitä pääsi silloin tulee vähän ulos. Ja tuossa on tuo ilmaus. Tulppa. Katsotaan tuosta. Onko tämä on 8. Annapas. Joo, 8 se on. No. Mä vihaan noita lintuja, ne kuulostaa ihan noin konekivärillä. Räkättirastas. Sitten kato tästä, kun ottaa tätä aukaisee pikkusen, niin nyt sieltä tuli sitten niin sieltä pitäisi tulla nuo ilmat pois. Otetaanpa joku rätti. Jos siellä ilmaa, niin se pitäisi tulla nyt sitten poikkeen. Aivan vähän avataan vielä ja nyt. Ja nyt kiinni. Nyt sen pitäisi sitten. Ei sieltä tullut kyllä enää ilmaa, sieltä tuli vaan pelkkää nestettä. Nyt se pitäisi olla varmaan hyvä. Putki ja sitten toiselta puolelta puuttuu se yksi suoja, niin laitetaanpa ne